shaleeseita ja taustalla YouTubessa, joten tänään tehdään tuli pähkinä. Se oli ihan tulista. Mitä tuossa tapahtuu? Ai suun. Ja tosiaan, tää video on sponsoroitu by Taffels. Ja Jasko, se on mois. Jasko, katso tänne. Ja uusi round number two. Tää on vähän tulista, mutta tässä on tää jälkimmäinen kuin ihan hyvä, mutta tää alkumaku maistuu vähän passalle. Kuten näin tämän videon otsikossa, tää on Taffels kivevaave. Jos te leikäitte videosta, te voitte voittaa 1000 tulipähkinä ja silipähkinä videota omaksenne. Ja painakaa liikeä ja pystyyn. Oh my god.